homman näköinen. Miksa. Siellä miksa. 1.30 mennyt. 1.32. Mä menin tuli vaikka kilometriä ja sen aikoja. Joo. Suunnilleen pääsee. 1.40. 1.40. Tuossa Nestori painaa. Nessu vetää vielä 7-2 vauhtia ja sinne vaan. 1.50. No miksa 2 kilometriä täynnä. 7.50. Pikkusen latistus. Ootte just 7-2 vauhdissa. Mä näkin melkein. 5! 6! Jääkää sinne paikalle! Vähän liikkeessä ajat. Ensimmäisenä tulee mieleen ihan junnuvuosilta ne muistot, kun tähän me olisi oltu. Ei kovin vanhoja, mutta silloin jo se oli vähän muita lyhyempiä. Piti kiekkoa sillä tavalla, ettei kukaan saanut pois, teki mitä tahti. Välillä antoi Pekkasen Hantalle tai Koskelan Tillulle ja ne teki sitä maaleja. Se on nyt semmoinen, mikä tulee ensimmäisenä mieleen. Ja sitten tietysti tommonen noin hirveä taistelija ja ei luovuta koskaan. Ja esimerkillinen urheilija. Hyvällä fiiliksellä, että pitkä matka tehty ja tuntuu hienolta kyllä olla nyt takaisin sitten taas kotikonnuilla. Peksi ja Pekkasen Jorke, joka on huoltajana, niin oltiin ihan junnusta asti, varmaan ihan 10-vuotiaasta asti, niin ihan samassa joukkueessa. Ja oltu tuossa jutuissakin aina välillä tuossa vuosien aikana. Ja oli ihan hienot juniorivuodet, mitkä vietettiin tosiaan Tapparassa ja tuli hyvin menestystä. Ja nyt tietysti on ihan... Olisi hieno jatkaa siitä, mitä junnuna Suomen mestaruuksia tuli varmaan 3, että jatkaa nyt siitä sitten tähän miesten tasolle. Hyvältä on maistunut, että joukkueessa on ollut hyvä ilme, tekemisen ilme ja kaikki on ollut valmiit pistämään itsensä likoon, että kyllä niin kuin ihan lupaavalta näyttää. No takaisin hyvälle tasolle, millä oli niin kuin ennen viime ja osittain vähän niin kuin ennen edellistäkin kautta. Että ei mennyt ihan omien odotusten mukaan, mutta niin kaikki likoon nyt ja uskon kyllä siihen, että niin se sieltä löytyy. Että en usko, että tuossa nyt mihinkään on päässyt taidot niin sanotusti katoon. Että nälkäisenä kohti uutta kautta. No, Männikkö on semmoinen se reeneissä, kun se juhlii jokaista maalia. Niin pelissä, kun se on pelissä ollut vähän nyt noin hana kiinni, niin se reeneissä irrottelee sitten, kun se saa tehtyä maalia. Ei vaan ihan rehellisesti. Silloin hyvä kuutisosa, kun rampuu aika hyvin. Että jos sinne jättää liikaa tilaa johonkin, niin kyllä se kiekon sinne pistää. Ja kova huutelee sitten siihen perään aina. No, se kuuluu ehkä vähän asiaankin. Kokeneempia ja yrittää nuorelle maalivahdille huutaa päästä pään sisään, mutta... Ei se siinä ole hirveän hyvin onnistunut. Metso on hyvä pitää vähän hereillä, että se on sitten skarppina. No, kovia joukkueita on Kanadalla ja niin kuin eilen nähtiin, Tsekillä on hyvä joukkue ja Venäjäkin voi sieltä tulla, mutta kyllähän Suomella nyt on ihan niin kuin kaikki saumat siinä menestykseen, että ne on niin pienestä asioistakin, että se on vähän päivän kunnostakin ainakin tuommoisessa yksittäiset pelit, että kun ei mitään sarjoja pelata, niin ihan odottavaisin mieliin.